Terve! Tänään otetaan uusi askel meikäläisen kanavalla ja tuodaan vähän omaa ääntä mukaan. Ajattelin nimittäin selostaa viime perjantaina ajetun kisan päälle näin jälkikäteen. Katsotaan mitä äijä suoriutuu. Tänään kisana iRacingin 20 minuutin GT3 Fixed Seriesin Indianapoliksen kilpailu. Soffi eli Strength of Field on tänään kohtalaisen kovahko 4470 eli 20 minuuttia tiukkaa topsplit-kisailua tiedossa. Tästä päästäänkin heti lämmittelykierroksen viimeisiin mutkiin. Käydään nopeasti tuolla sisäradan puolella ja palataan ovaaliosuudelle tuohon pääsuoralle. Aikajan jälkeen lähtöpaikaksi valikoitu 11 ruutu ja sitten ponnistetaan joko eteen tai taaksepäin. Peiskari jätti radan ja kohta ampastaan liikkeelle kohti pääsuoran päässä olevaa oikealle kääntyvää ensimmäistä mutkaa. Ja siitä startti. Muutama päivä sitten kun ajoin tätä kisaa, niin lähdin käytännössä hakemaan ehjää kisasuoritusta. On ollut 3 kuukautta tässä kisataukoa, eikä ole tehnyt hirveän hyvää, varsinkin nämä kisa-alut on ollut aika vaikeita. Eli tarkkana ekaan mutkaan, eikä niin suurta väliä, vaikka joku ensimmäisellä kierroksella ohittaisikin. Tärkeintä nyt vaan selvitää. Ensimmäiset mutkat oikein vasen ja edessä sekä takana tapahtuu. Itse kuitenkin selvii tilanteesta hyvin. Rintarinnan tullaan mutkin numero 3 ja 4. Numero 17 yhteyden kanssa ongelmia, auto vilkkuu jatkuvasti ja lopulta spinnaa ulos radalta. Mutka 6 paadetaan suoraan kanttari yli ja edessä mennään taas rintarinnan. Niin kuin näkyy, Mustang oli taas tällä viikolla kovassa suosiossa. Itellä Mustang ei ole ikinä ollut vahvin auto, siksi mennään Lambolla, joka tällä viikolla vahva. Vahva myös siellä Fixedin puolella. Mutkat 7, 8, 9 ja 10, jonka jälkeen tullaan tonne ovaaliosuudelle hetkeksi ja siitä leikataan sisään. Paul meidän takana aika lähellä. Tässä tehdään oikeastaan kisa ensimmäinen virhe, eli otetaan tuo sisälinja tuolta, eikä lähdetä ohittamaan tuota Fordia edessä. Päästetään Paul rinnalle ja Paul kuittaa sitten tässä seuraavassa sisäpuolelta. Sitten tullaan pääsuoralle ja jatketaan virheiden tekemistä tässä. Eli sieltä tulee Luis Calderon, nopea kaveri. En tiedä mitä yritän tehdä tässä, en oikein tiedä mitä linjaa ajaisin. Otan vähän sisälinjan, päästän Luisin sinne ulkopuolelle ja tästä pikkasen nurmikon kautta ja Luis kuittaa myös ohi. Nyt on vaikea hetki tällä pari ohitusta lyhyen ajan sisään. Pitäisi löytää rytmi, ajorytmi ja siellä Manuel pyrkii löytämään paikkoja mistä pääsisi ohi. Nämä on hankalia nämä ensimmäiset kierrokset, jos siinä ottaa pari sijaa takkiin, niin se ajorytmin löytäminen on vaikeeta. Nyt jos pystyy vaan rauhoittaa tämä tilanne, pitää oma paikkansa hetken aikaa ja pikkuhiljaa sieltä alkaa löytymään. Toinen kierros lähenee loppua. Aletaan olemaan tosiaan hyvässä letkassa tässä. Siinä on ainakin 7 autoa eessä, kun tullaan tähän pääsuoralle. Edessä P9 ajaa leveäksi. Tää on paha tää viimeinen mutka, loiva oikealle kaartuva mutka. Siinä jotenkin meinaa takapää irrota herkästi, eli ei saa yhtään liikaa kääntää tohon mutkaan. Taas tullaan rintarin mutkaa, mutta ei pääse ohi. Saadaan kuitenkin Luis kiinni, eli saadaan imuapua, vähän helpottaa omaa tilannetta. Ero kärkeen kasvanut jo 10 sekuntia, mutta siellä on
oikeastaan 4 kärki on ihan omassa vauhissaan. Ja sit siitä sijasta 5 eteenpäin aina tonne ihan viimeiseen sijaan asti, niin on aika tiivistä. Eli letkas mennään vielä. Sitten tiedä mitä käy. Pauli ja Sul taistelee rintarinnan ovi oveen vasten ja ajautuu tonne radan vasempaan reunaan. Mutta me kiitetään siitä ja otetaan siitä pari sijaa. Sitten on eteenpäin pari sekunnin rako, jota Luis lähtee kyllä ihan selkeästi kirimään umpeen. Mä pyrin pysymään tuossa perässä. Edessä Simon ja David kokeilee mennä rintarinnan vitos- ja kutosmutkaa, joka on ainakin itselle semmonen, että ei ikinä. Se on ihan itsemurhapaikka lähtee rintarinnan siinä ohittaa toista. Molemmat ulos radalta ja nurtsille, mut pystyy jatkamaan. Siellä 8 ollaan, mut Manuel on koko ajan ollut tossa noin puolen sekunnin päässä. Eli ei olla päästy kyllä Manuelista nyt karkuun ja se on ainakin itselle semmonen, että jos sä oot siinä puolen sekunnin päässä, niin se on yksi virhe ja kaveri on ohi. Eli saa olla koko ajan aika tarkkana tässä kyllä ettei päästä kaveri ohi. Vasemman yläkulman tuloslistasta näkee, että hävitään kyllä Luisille 20 tuossa edellisellä kierroksella, mutta Manueli otettiin ero 30 ja toisaalta tuossa eessä Luisin edessä oleva Cesar ja Danieli taistelee sen verran, että melkein otettiin niitä kiinni. Et katsotaan saadaanko nekin kiinni tässä vielä. Toisaalta takaa tulee kovaa vauhtia Mex Janssen, 7 tonnin kaveri, joka spinnasi siinä niinku ensimmäisessä mutkassa ensimmäisellä kierroksella. Eli sieltä tullaan kyllä varmaan tosi kovaa takaa. Oma ajokin alkaa paranee kyllä selkeästi, et viimeisin kierros oma kisan nopein 1.23.330, toki melkein sekunnin hitaampi kuin johtavan Abel Torresin kisan nopein kierros 1.22.451, mut kuitenkin, että niinku pikkuhiljaa alkaa löytyä se vauhti, mikä on aika tärkeetä, jos näiden kavereiden kanssa haluaa pärjätä. Ja sieltä taas Cesari ja Danieli puolisekkaa kiinni, vaikka kyllä Luisille jäätiin vielä 20, mutta selkeästi saadaan kaksikkoa kiinni ja katsotaan pystytäänkö kuromaan koko ero umpeen. Ero eteen ja taakse apauttia rollaan sekunti ja viimeisin kierros oma henkilökohtainen nopein kierros 1.23.027. Nyt on kilpailussa semmonen vaihe, että hirveän paljon ei tapahdu. Ajellaan aika paljon letkassa ja seurataan, että tekeekö edellä ajava virheitä. Hiljenny siis hetkeksi ja päästän teidät kuuntelemaan GT3-autojen metallista sivua.
kierros numero 9. Cesar ottaa sisälinjan pikkasen kanttarin päältä. Luis pääsee ihan imuun. Lähtee ohittaa sisäpuolelta rintarinnan. Autot vähän osuu. Cesari auto menettää tasapainon. Nyt ollaan perässä. Otetaan Cesarin Timu. Vasen linja. Cesar just viime hetkellä tulee eteen ja joudutaan ottaa tää ulkolinja. Ei uskalleta hyökätä liian kovaa sinne, ettei satu mitään. Ja letkas pysytään. Tosiaan niin kuin sanoin tuossa alussa, niin tässä kisassa oli lähinnä tarkoitus päästä maaliin ja saada niin kuin hyvä suoritus, koska on ollut aika tämmöistä heittelevää tää oma niin kuin suorittaminen tässä viime aikoina pitkän tauon jälkeen. Taustapeilistä nähdään, että Mex Jansen on aivan siinä Manuelin kontissa kiinni. On tullut kovaa ja varmaan menee kohta ohi Manuelista ja sitten on mun perässä. Eli täytyy miettiä, että mikä on järkevintä. On ollut noin puolisekkaa kierroksen nopeampi, niin mitään hirveä kovaa puolustustaistoa ei kannata käydä tässä vaiheessa. Jos lähdetään liikaa puolustaa, niin menettää siinä turhaa aikaa vaan, eikä siitä ole oikein mitään hyötyä. Siinä menee jarru pikkasen pitkäksi, ei päästä ihan siihen apexiin. Eli nyt on Mex aika lähellä 10 päässä. Silti vähän semmonen fiilis, että ei varmaan, koska mulla on imuapu, niin ei pääse niinku rinnalle. Mut ei, sieltä tullaan tyylikkäällä sukelluksella sisäpuolelle ja siitä tyylikkäästi ohi. Oikeastaan menetetään siinä aika minimaalisen vähän aikaa, eli saadaan aika hyvin jatkaa sitä omaa kisaa siinä, eikä niinku takaa tuleva Manuel saa meitä kiinni. Eli sekunnin ero pysyy. Toisaalta tässä on nyt sit hyvä tilanne, Cesar siinä seuraavana Mexin eessä, ja jos siitä syntyy sitten isompaa taistelua, niin meillä on paikka sitten väijyssä takana. Rintarinnan mennään edellä. 10 mutkaa rintarinnan, Cesari aika keskellä, Mexillä hyvä linja. Nyt ollaan aikamoinen sumppu tässä.
yritetään vähän tunnustella, ei mennä ihan sinne pahimpaa ruuhkaa. Katsotaan, jos löytyisi paikka. Ei löydy. Mex tulee sisälle. Cesar joutuu ulos, mut pitää paikkansa. Mut Mex pääsee seuraavassa mutkassa sisälle ja nyt ollaan rintarinna ja taitaa Mex mennä ohi. Daniel siirtyy keskemmälle, antaa siinä Mexille vähän imuapua, saa ne Cesar ja Mexi vähän taistelemaan ja varmaan ajattelee, että saa siinä itse sitten ehkä niinku vähän hengähdystaukoa. Mex tulee ohi, mä tuun aika lähelle, sieltä tulee takaa itse asiassa Manuel ihan konttiikin. Ihme ettei pyörähtänyt siinä onneksi. Se oli siinä, että osuko konttiin, mutta osuma oli sen verran pieni, että ei vaikuttanut auton tasapainoon. Nyt on Mex lähellä. Danieli. Yrittääkö ohi? Yrittää. Menee ohi. Daniel hakee vähän ulkokautta linjaa. Cesar tulee sisään. Cesar Daniel osuu. Mä pääsen sisältä sujahtamaan ohi. Cesar aivan konttiin kiinni. En tiedä osuko taas, mutta oli aivan lähellä. Mä sain siitä kuitenkin 2 sijaa. Sija 7. Nyt on hyvin pullatuunissa. Tyylikäs ohitus. Vaikka vähän muiden epäonnen takia olikin. Siis sai kuitenkin vähän reagoida, ettei ajanut siinä niinku niitä edellä olevia Cesaria ja Danielia päin. Ne on kuitenkin aina vähän jännittäviä tilanteita, että mihin päin ne autot siitä liikkuu ja nyt ne pysyy aika hyvin paikoilla ja pääsi sieltä sisäkautta ohittamaan. Tokavikokierros. Cesarilla käy jotain, tuossa peilistä näkyy. Pikkasen menetti autohallinnan. Menetti siinä sijan Manuelille. Nyt meillä on 70 tonne taaksepäin, eli ihan hyvä käppi. Nyt vaan pitää tuoda tää auto maaliin. Viimeinen kierros alkaa. Taaksepäin 80 matkaa. Nyt auto vaan tosiaan maaliin. Ja 7 sijoitus on oikein hieno kruunu tälle kisalle. Voi olla tyytyväinen. Se on siinä. 7. sija. Oikein hyvä tulos. Kiitos, että katselit ja nähdään seuraavassa videossa. Morjes!